siitä ikään kuin lastensuojelutehtävästä ja siitä viranomaisroolista tavallaan luopua, mutta täytyy miettiä, että miten voi ikään kuin perheelle kertoa, että on tämmöinen tapa sellaisella tavalla, että se ei tunnu sellaiselta jotenkin täysin ristiriitaiselta sen suhdetta rakentavan työskentelyn kanssa. Että jotenkin, että missä kohtaa se kerrotaan ja jotenkin millä tavalla, niin se on varmaan jotenkin oleellista siinä. Mutta että sehän on välttämätöntä sitten monissa tilanteissa tehdä. Joo. Mutta nyt me tosiaan Elinan kanssa avataan sitten vähän näitä meidän ajatuksia näistä mallin ytimistä vielä. Ja joo, se on se mun. Hyvä, kiitos. Ja mä oon nyt otsikoinut tämän oman osuuteni tästä tällä tavalla, että jäntevä ja hyvin johdettu viikkokokous. Ja mä jo tuossa vähän penkissä tunsin syyllisyyttä siitä, kun mä käytän näin tämmöistä pontevaa käsitettä, kun täällä on puhuttu paljon siitä rauhasta ja semmoisesta pysähtymisestä ja muusta. Ja sit mä kuitenkin pidän niin kuin jäntevyyttä hyvänä, mutta mä nyt yritän vähän kertoa, mitä mä tavallaan sillä tarkoitan. Mutta siis pointtina on ehkä nyt joka tapauksessa se, että viikkokokous on tosi tärkeä tämän mallin ydin. Ja tässä on sieltä englantilaisesta Bostockin tutkimuksesta tavallaan vähän perusteluja siitä. Eli jotenkin se systeeminen työote varmistetaan tietenkin koulutuksen avulla, mutta hyvin tärkeää siinä on se systeemisen työotteen jatkuva tuki, joka tietysti sitten tässä mallissa rakentuu sen viikkokokouksen kautta niin kuin ensisijaisesti. Ja siellä Bostockin tutkimuksessa on avattu koulutuksen merkitystä, että tämmöinen systeeminen koulutus, jonka työntekijät saa, niin se vaikuttaa näihin asiakastyön taitoihin totta kai. Että ilman koulutusta jääneiden taidot on heikommat, mutta sitten sen koulutuksen lisäksi tarvitaan myös muita tätä systeemistä työotetta tukevia rakenteita. Ja tietysti Suomessa nyt ja muuallakin viikkokokous, työnohjaukset ja sitten tämä perheterapeutin läsnäolo siellä tiimissä on tällaisia rakenteita. Ja tosiaan aika vankka tämmöinen statementti, että hyvä viikkokokous on tämän mallin ja laadukkaan systeemisen työn ihan välttämätön ydin. Ja sen takia siihen viikkokokouksen laatuun kannattaa aika paljon kiinnittää huomiota. No tässä on sitten vähän koontia siitä, että se viikkokokous on tietysti, se edellyttää sen laadukkaan viikkokokouksen ikään kuin aikaansaaminen, niin aika paljon konsultoivalta sosiaalityöntekijältä. Ja tähän on nyt koottu pallukoina tavallaan tällaisia asioita, että mitä kaikkea ikään kuin siinä viikkokokouksessa ehkä kuuluisi siihen konsultoivan sosiaalityöntekijän rooliin. Tämäkin on nyt sellaista niin kuin tämän hetken ymmärrystä, ja me voidaan keskustella tavallaan tästä, että näettekö te tämän samalla tavalla vai eri tavalla, mutta että kyllä siinä viikkokokouksessa konsultoivan tärkeä tehtävä on huolehtia siitä, että se ikään kuin aika käytetään jäntevästi ja sovitun rakenteen mukaisesti ja että se aika riittää niihin käsiteltäviin asiakastapauksiin. Ja me ollaan puhuttu aikaisemmin, että jotenkin on tärkeää tavallaan tämmöisen niin kuin sen asiakaskunnan kokonaisuuden turvallisuuden näkökulmasta käydä jokaisessa viikkokokouksessa sellaisella nopealla tavalla läpi kaikki asiakkuudet ja sitten tavallaan jollain tavalla sopia siitä, että mitkä muutamat muut asiakkuudet siellä käsitellään sitten tarkemmin. Ja konsultoiva sosiaalityöntekijä ohjaa perheterapeutin tuella sitä asioiden käsittelyä siellä viikkokokouksessa ja sillä tavalla hän myös osaltaan ohjaa sitä vuorovaikutusta siellä tiimissä semmoiseen systeemiseen suuntaan. Että kyllä siinä on myös konsultoivalla työntekijällä niin kuin merkitystä, että se keskustelu pysyy systeemisenä. Ja konsultoivalla on myös tällainen rooli, että hänen tehtävänä on sopia tiimiläisten kanssa etukäteen se, että miten sinne nostetaan niitä asiakastapauksia käsittelyyn. Tuossa Kauniaisten tilanteessa oli sovittu tällaisesta käytännöstä, että on mahdollisuus tällaiseen akuuttikäsittelyyn ja sitten oli tämmöinen suunnitelmallisesti tiimiin tuotava toinen keissi. Ja montako sinne nyt sitten mahtuukaan. No sitten täällä on tämmöinen pallukka, että konsultoiva sosiaalityöntekijä huolehtii asiakasprosessien etenemisestä laadukkaasti. Esimerkiksi pitää huolta lapsikeskeisen työskentelyn toteutumisesta säännöllisen seurannan avulla. Ja tämä on itse asiassa ollut aika tärkeää siellä niin kuin Briteissä tässä mallissa. Että jotenkin oikeasti katsotaan, että tavataanko sitä lasta tarpeeksi usein ja toteutuuko se tavallaan myös prosessina hyvin se työskentely.
tässä ehkä sitten Suomessa täytyy semmoinen reunahuomautus sanoa, että toki sitten tavallaan tästä asiakasprosessin laadusta huolehtiminen on niin myös esimiestehtävä, että jos konsultoiva ei ole esimies, niin sitten täytyy varmaan vähän miettiä, että ketkä kaikki siitä on vastuussa. Ja tämä seuraavakin ehkä liittyy myös sellaiseen myös esimiesrooliin, eli konsultoivan ja myös johtavan sosiaalityöntekijän tehtävänä on varmistaa tiimiläisten sitoutuminen viikkokokouksiin. Eli ei voi antaa tapahtua niin, että sinne tullaan, jos se aika sattuu sopimaan, vaan jotenkin se täytyisi sitten priorisoida. Ja sitten konsultoiva kautta johtava koordinoi osaltaan niin, tai tiimissä yhteisesti sovitusti sitä, että miten yhteistyökumppanit mahdollisesti osallistuu sinne. Tästä mulla ei ole mitään sellaista valmista viisautta, mutta varmaan konsultoivalla johtavalla siinä on niin kuin oma tehtävänsä siinäkin. Ja tosiaan sitten tämä, että ylläpidetään siellä tiimissä tämmöistä yhteistä asiakasvastuuta jakavaa työskentelyotetta, ettei ikään kuin palata sellaiseen yksin tekemisen toimintatapaan. Et jotenkin kun tämä malli on uusi ja sitä opetellaan, niin tietysti aina on vaarana se, että ikään kuin lähdetään pala palalta palaamaan vanhaan. Ja jotenkin on tärkeää, että siellä tietyt avainhenkilöt huolehtii siitä, että se ikään kuin uuden mallin mukainen työskentelytapa niin kuin säilyy. No tässä on sitten yksi esimerkki siitä, että jos se viikkokokous tavallaan semmoisena rakenteena koostuu siitä, että siellä tosiaan nopeasti käydään ne kaikki asiakkuudet läpi jollain tavalla ja sitten sinne mahtuu muutama tämmöinen ikään kuin asiakastapauksen käsittely, niin tavallaan on hyvä, että sillä asiakastapauksen käsittelyllä on tietty rakenne ja Minna ja Leena jo puhuu tavallaan siitä, että on hyvä, että se alkaa aina ikään kuin sillä sukupuutyöskentelyllä ja se tietysti sitten jo edellyttää niin kuin jonkunlaista perehtymistä tavallaan sen tilan perheen esitietoihin ja siihen taustaan ja tässä puhuttiin näistä väestötiedoista ja muista sellaisista. Mutta että joka tapauksessa tiimissä on hyvä sopia joku rakenne siihen ja tietysti se systeemissä tiimissä on tärkeää, että siellä tehdään se sukupuu ja että siellä lähdetään myös siihen hypoteesityöskentelyyn. Ja sitten mä oon boldannut tämän yhden kohdan siellä, eli tavallaan hirveän tärkeä osa sitä asiakastapausten käsittelyä siellä viikkotiimissä on se, että siinä syntyy jonkunlainen suunnitelma niistä seuraavista askeleista asiakastyössä. Eli mitä tämän edellä kuvatun yhteisen pohdinnan perusteella jotenkin tehdään seuraavaksi? Kuka tekee, kenen kanssa, miten ja aika konkreettisestikin miten? Eli ei riitä se, että sovitaan, että sosiaalityöntekijä tapaa lasta, vaan täytyy miettiä, että kun hän tapaa lasta, niin miksi hän tapaa lasta, minkälaisia asioita hän ottaa esiin, millä tavalla hän lähestyy niitä asioita, joita sitten olisi tärkeää niin kuin saada yhteiseen keskusteluun tai käsittelyyn lapsen kanssa. Tietysti se lapsen tapaaminen voi olla sitten ihan muutakin kuin keskustelua, mutta joka tapauksessa näin. No tässä on sitten sieltä Bostokin tutkimuksesta vähän tämmöistä niin kuin kuvausta siitä, että minkälainen on hyvä viikkokokous ja miten se parantaa sitä asiakastapaamisten laatua. Ja tässä on esimerkkinä sitten vaan tällainen, että sosiaalityöntekijä voi esimerkiksi tuoda siellä viikkokokouksessa esiin omaa pohdintaansa, vaikkapa jonkun perheen äidin käytökseen vaikuttavista asioista. Ja sitten perheterapeutti voi siellä viikkokokouksessa auttaa työntekijöitä yhdessä miettimään, että millaisten vaikkapa sirkulaaristen kysymysten avulla voisi käsitellä sitten niitä äidin käytöksen taustalla olevia syitä, että ikään kuin ymmärretään sitä käytöstä paremmin. Ja sitten hirveän tärkeää siellä ikään kuin asiakastapauksen käsittelyssä viikkotiimissä on se tosiaan tämä tulevaisuuteen suuntaava työskentely, eli se tulevien asiakastapaamisten suunnittelu ja niiden esille nostettavien kysymysten kehittely tai pohtiminen. Et mennään tavallaan niin kuin tosi punnittujen niin kuin lähestymistapojen ja kysymysten kanssa sitten niihin seuraaviin asiakastapaamisiin. Ja sitten siellä Bostokin tutkimuksessa jotenkin mun mielestä oli käsitteellistetty kivasti sitä, että tämmöinen prosessikeskeinen asiakastyö muuttuu semmoiseksi ikään kuin systeemiseksi. Et sen sijaan, että me niin kuin ikään kuin listataan, että no niin, tälle tämä ja tämä tuki toimii ja tavataan silloin ja tällöin, niin sitten jotenkin mietitään ikään kuin sieltä systeemisestä analyysistä ja hypoteeseista käsin sitä, että mitä tässä vuorovaikutusprosessissa ja siinä sisällöllisesti pitäisi sitten seuraavaksi tapahtua.
No siellä edelleen siellä Bostokin tutkimuksessa avataan perheterapeuttien roolia tässä niin kuin viikkokokouksessa ja siinä asiakastyön tukena. Ja tosiaan perheterapeuttien tärkeänä roolina on auttaa sosiaalityöntekijöitä suunnittelemaan niitä asiakkaiden kanssa käytäviä keskusteluja. Ja sitten siellä nostettiin esiin se, että perheterapeutin tuella voi myös niin kuin etsiä keinoja perheiden vastarinnan vähentämiseksi tai juuri tällaisia uusia lähestymistapoja kysymyksiä niin kuin ideoimalla. No, me ollaan sitten lyhyesti myös täällä PKS-seudulla kouluttajat on verkostoituneet ja on miettineet sitten tavallaan näitä erilaisia rooleja. Mä nyt tähän nostin lyhyesti myös se, että mitä pohdintaa esimerkiksi perheterapeutin roolista meillä on käyty, mutta mä en ehkä näitä nyt hirveän tiiviisti tässä käy läpi. Nämä on aika samansuuntaisia kuin siellä Bostokin tutkimuksessa, mutta näitä on tässä ehkä nyt vähän vielä niin kuin useammasta näkökulmasta avattu. Mutta tosiaan työskentelee konsultoivan sosiaalityöntekijän kanssa tiimin niin kuin sen systeemisen työskentelytavan ylläpitämiseksi ja huolehtii tosiaan siitä, että nämä systeemiset työvälineet on käytössä tai osaltaan huolehtii siitä sukupuu- ja verkostokartat ja muut tällaiset. Ja auttaa tässä keskustelun moninäkökulmaisena säilyttämisessä. Ja toisaalta tämmöinen kauhean tärkeä tuli, että perheterapeutti voi myös auttaa tiimiä tai työryhmää tiedostamaan tai käsittelemään niitä omia perhettä koskevia tarinoita ja ennakkoasenteita. Toisaalta voi auttaa koko tiimiä miettimään myös sitä, että onko tässä organisaatiossa jotain sellaisia vakiintuneita ajattelutapoja tai käytäntöjä, jotka ei ole asiakkaille avuksi. Että jotenkin tulla tietoiseksi ja reflektiiviseksi myös niin kuin vähän sitä omaa tiimiä ja asiakastyötä laajemminkin. Joo. Mut mä en näitä ehkä nyt ihan kaikkia tässä kohtaa käy läpi, vaan siirryn sitten tänne vielä sitten eteenpäin ja kerron vähän vielä lopuksi sitten siitä, että minkälaisia tuloksia sitten Briteissä on tutkimuksen pohjalta saatu tämän mallin vaikutuksista sinne asiakastyöhön. Ja tässä on työntekijöiden kokemuksia koottu, eli työntekijät kokee, että malli vahvistaa sen asiakastyön suunnittelua. Ja juuri esimerkiksi tämä, että asiakkaiden kanssa käytäviä keskusteluja suunnitellaan paremmin. Sitten yhteistoiminnallisuus perheiden kanssa on lisääntynyt. Perheitä lähestytään avoimemmin mieli ja uteliaasti. Tällainen reflektiivisyys on vahvistunut siellä. Sirkulaarisia kysymyksiä käytetään enemmän perheenjäsenten ajatusten ja tunteiden selvittämiseksi. Ja sitten perheitä kannustetaan määrittelemään itse niitä tavoitteita ja ratkaisuja. Ja sitten perheitä kannustetaan tämän palautetta sosiaalityölle. Tämäkin koettiin tärkeänä. Ja sitten semmoinen koko perheen kanssa työskentely on lisääntynyt. Ja sitten työntekijät koki tärkeänä, että tämä malli vähentää sitä työntekijöiden vaihtuvuuden vaikutuksia siihen asiakastyöhön. No sitten on muutama kommentti siitä, mitä vanhemmat on sanoneet. Vanhemmille on tärkeää kuuntelemisen merkitys ja tämmöinen vahvuuksiin keskittyminen. Ja nämä kunnioittavat ja luottamukselliset suhteet. Ja sitten siellä on vielä eritelty, että mikä erityisesti on vanhempien mielestä tärkeää, niin tämmöinen empaattinen ja voimavarakeskeinen työskentelyote ja tosiaan sen korostaminen, että vanhemmat itse on tärkeä tekijä siinä ratkaisujen löytymisessä, että se ei ikään kuin tule ulkopuolelta se niin kuin ratkaisu siihen lastensuojelutilanteeseen. Ja sitten vanhemmilla oli tärkeää, että työntekijät osaa tutkia sitä perheen tilannetta kunnioittavasti ja sillä tavalla, että perheen ihmissuhteet vahvistuivat. Tällainen ei-arvosteleva työote koettiin erittäin tärkeäksi. No sitten lapsista lyhyesti. Tässä tutkimuksessa oli löydetty vain muutamia lapsia haastatteluun, mutta lasten palaute oli positiivista. Ja lapset kuvasivat yksinkertaisesti, että heille oli tärkeää, että työntekijät ovat ystävällisiä ja tukea antavia ja että lapsi voi tykätä työntekijästä. Ja sitten lapsille oli myös tärkeää tämä ikään kuin hyvien asioiden esillä pitäminen. Että tällaisia ihan ymmärrettäviä lasten kommentteja tästä. Mutta tässä oli oikeastaan nyt se, mitä tässä kohtaa ajattelin sanoa. Ja Elina jatkaa vähän sit siitä, että mitä tutkimuksen perusteella tiedetään siitä, että minkälaiset keskustelut on systeemisiä.
Joo, itse asiassa tähän on koottu, eli tästä Liza Bostockin ja työryhmän tutkimuksesta, mihin Päivikin tuossa omassa esityksessään viittasi, niin tähän on koottu nyt sitten heidän näkemyksensä mukaan niin 8 elementtiä, jotka tekee viikkokokouksesta systeemisen. Mutta mä ehkä kerron ensin vähän tästä taustaa, kun tässä on nyt aikaa käytettävissä, että tiedätte, että mihin nämä Bostockin havainnot perustuu. Eli siis siellä Briteissä niin tätä systeemistä mallia on sitten Hackneyn jälkeen niin levitetty uusille paikkakunnille, ja sitten tämä Bostockin työryhmä niin oli mukana sitten havainnoimassa ja tutkimassa ja keräämässä aineistoa niin 5 paikkakunnalta, joihin se malli oli viety. Ja ne oli kaikki sellaisia paikkakuntia, joissa sitä työskentelyä oli jo niin kuin systeemisen mallin mukaisesti tehty muutamia vuosia, ja sitten oli havaittu, että ehkä se koulutus, mitä he oli sitten siihen mennessä saanut, niin ei ollut ihan vielä juurtunut, ja sitten semmoisessa uudessa hankkeessa, kansallisessa hankkeessa, niin sitten sen puitteissa pystyttiin sitten täydentämään sitä työntekijöiden koulutusta. Siellä tarjottiin lisää koulutusta erityisesti niille konsultoiville sosiaalityöntekijöille ja sitten myös muille työntekijöille. Ja sitten he keräsivät tosiaan tätä aineistoa, eli heillä oli vertailuryhmänä nyt sitten niin kuin erilaisia tiimejä, joissa oli saatu eri määrä koulutusta, että oli tiimejä, jotka oli saanut, joissa oli sitten konsultoivana sosiaalityöntekijänä semmoinen, joka oli saanut sitten sen oman täydennyskoulutuspakettinsa. Sitten oli sellaisia tiimejä, jos työntekijät oli saanut sitä koulutusta aikaisemmin, mutta ei just niin kuin se konsultoiva ollut saanut sitä sitten se enempää. Sitten oli tiimejä, joissa ei ollut mitenkään erityisesti nyt tämmöistä koulutusta, ja siinä sitten vertailtiin myös muun muassa sitä työntekijöiden asiakastyöskentelyn taitoja, niin kuin mihin Päivi viittasikin, että sitten mitä enemmän sitä koulutusta oli, niin sitä niin kuin paremmin he osasivat sitten olla suhteessa siihen asiakkaaseen. Ja myös tämä viikkokokouksen laatu ja viikkokokouksen työskentelytapa niin vaikutti siihen, että kuinka taitavia ne työntekijät oli niissä asiakastapauksissa niin kuin luomaan sitä luottamussuhdetta ja mitä se vuorovaikutussuhde toimi, niin myös tämä viikkokokous tuki sitä. Eli siis hyvä viikkokokous toimii myös ikään kuin työntekijöiden niin kuin kehittymisen välineenä, ikään kuin kouluttaa, jatkokouluttaa niitä työntekijöitä niin kuin kehittymään paremmiksi asiakastyöntekijöiksi. Mutta jotta se viikkokokous olisi tämmöinen systeeminen, niin siihen tarvitaan kyllä toki niin kuin hyvä vetäjä, hyvä perheterapeutti, hyvä kliinikko. Ja tosiaan se Bostockin tutkimusryhmä, niin he sitten identifioi niin siitä omasta aineistostaan niin sitten yhteensä 8 tämmöistä tekijää, jotka heidän mielestään teki keskustelussa systeemisen. Ja he tosiaan oli siis, heillä oli aineistona 30 semmoista havainnointua viikkokokousta, jotka oli myös nauhoitettu, ja sitten he koodasivat ne, ja sitten he ikään kuin sokkona, niin kuin, siinä oli useampi tutkija, jotka sitten luokitteli niin kuin ne viikkokokoukset, että noi oli systeemisiä, noi ei ollut ollenkaan systeemisiä, ja nämä tässä oli semmoisia keskivertosuorituksia, ja sitten he keskustelivat niistä keskenään, ja sitten niin kuin, nämä oli ne kriteerit, joilla he sitten päätti, niin kuin, että nämä menivät systeemisistä. Ja ne tekijät oli tämmöisiä. Perhesuhteet oli asetettu laajempaan kontekstiin. Perheen jäsenten suhteita ja narratiiveja tutkittiin aktiivisesti. Keskustelu oli uteliasta ja reflektoivaa. Luotiin hypoteesia ja haastettiin niitä vakiintuneita käsityksiä niistä perheistä tai asiakastapauksista. Sitten niitä hypoteeseja kehitettiin eteenpäin sellaisiksi, että niitä pystyttiin myös hyödyntämään niissä keskusteluissa perheiden kanssa, minkä Päivikin tuossa aikaisemmin mainitsi. Eli siis se ei jäänyt vain tiimin keskinäiseksi pohdinnaksi, vaan mietittiin, että miten tätä pystytään hyödyntämään seuraavan kerran, kun tavataan sitä asiakasta. Sitten keskustelu oli yhteistoiminnallista ja kaikki osallistui siihen. Kaikki sen tiimin jäsenet, myös esimerkiksi koordinaattori, että koordinaattorin tehtävä ei ollut pelkästään kirjata, vaan myös osallistua siihen keskusteluun. Ja lapsi ja perhe olivat läsnä siinä keskustelussa, eli heillä ei ole siellä semmoista tapaa, että niitä tuotaisiin fyysisesti
niin kuin paikalle niihin viikkokokouksiin, vaan tässä tarkoitetaan sitä, että tarkasteltiin asioita heidän näkökulmastaan ja he olivat keskustelussa läsnä, ei pelkästään niin kuin viranomaisten keskenäistä pohdintaa. Ja sitten myös ne riskit oli lapsen kannalta selkeästi arvioitu. Ja semmoset, siis kuten sanottua, niin siinä heidän aineistossaan niin kaikki ne viikkokokoukset ei täyttänyt näitä kriteereitä. Eli se ei ole ihan, niin kuin teille varmasti on jo tullut tässä vaiheessa pilotointia, niin selville, että tavallaan helpommin sanottu kuin tehty, eikä välttämättä aina niin helppo sanoa, mitä sen pitäisi olla. Mutta joka tapauksessa se vaatii siis koulutusta, ylläpitoa, tavallaan niin kuin palauttamista, että nyt lähdettiin vähän ehkä väärille raiteille, palataanpas nyt takaisin siihen, että mitä tässä olikaan tarkoitus tehdä. Eli se on aika pitkä niin kuin jatkuva prosessi, minkä kautta päästään siihen tilanteeseen, että se viikkokokous täyttää nämä kaikki systeemisen keskustelun kriteerit. Ja siihen varmasti tarvitaan osaavaa konsultoivaa sosiaalityöntekijää, osaavaa kliinikkoa ja sitten sitä hyvää koulutusta. Mitäs mä vielä sanoisin tästä? Joo. Mulla oli oikeastaan vain nyt tämä yksi tie, eli tämä oli tosiaan siitä Bostokin tutkimusraportista, ja se on saatavilla netissä, jos joku haluaa vielä tutustua tarkemmin siihen, että miten se tutkimus on toteutettu. Ja noihin muihin asioihin, mitä Päivi oli nostanut siinä. Mutta tässä oli nämä meidän diat, eli nyt meillä olisi varmaan varttiaikaa sitten niin kuin käydä vähän keskustelua näiden pohjalta. Joo, kiitos. Nämä olivat oikein hyviä juttuja. Mä erityisesti jäin miettimään tätä viikkokokouksesta, mikä tekee viikkokokouksesta systeemisen, että on mitä Elina sä tässä lopuksi sanoit, että miten tätä sitten ylläpidetään. Ja meidän tämän päivän yksi teemahan on tässä siis se, että tuossa puhuttiin aamupäivällä siitä, että miten niin kuin tavallaan nämä koulutukselliset ja muut hommat jatkuu, mutta nythän me ollaan tässä niin kuin meillä on täällä suuri joukko etulinjan taistelijoita tässä hommassa, että miten pidetään liput korkealla ja miten se homma jatkuu. Että mä niinku haastan kaikkia niinku miettimään sitä, että miten niinku hyvä meininki jatkuu, koska niinku tässä puhuttiin, että näissä paikoissa on ollut monen vuoden projektin niinku vakiinnuttaa ne käytännöt. Eli että jos me ajatellaan, että me ollaan tehty hyvä koulutus sinne tiimeille, siinä on ollut näitä konsultaatiojuttuja ja miten se sitten jatkuu, että miten te onnistutte työntämään itsenne sinne hyvin tarpeellisena niin kuin jatkamaan tätä hommaa tai kuulette, että nyt on menossa jotenkin mönkään tämä homma, että nyt meidän pitää palata aiheeseen tai mitä se kaikki onkaan ja millä lailla sitten ehkä sitten juuri meille, jotka nyt ollaan täällä paikalla, niin on sitten jotain jatkojuttuja, joilla pidetään niin kuin tätä hommaa niin kuin silleen aktiivisesti liikkeessä ja ennen kaikkea ehkä niin kuin sitä fiilistä siitä, että tämä on hyvä juttu ja tähän suuntaan niin kuin jatketaan tätä hommaa. Mutta mä ajattelin, että toi oli mun mielestä, mä oon miettinyt sitä nimenomaan, että tiimikokouksen toimivuus on se niin kuin peruspalikka, jonka ympärille näitä asioita rakentuu ja tuossa oli hyvin tiivistetty sitä. Että jos niin kuin näyttää, että siellä omassa tiimissä tämä homma ei mene näin, niin sit pitää ikään kuin kaivaa vaikkapa tämä juttu vaan ihan esiin ja koittaa sitten pukata taas liekkiä suuremmalle. Niin, olisi kiva kuulla, että mitä ajatuksia teillä tuli ylipäätään nyt näistä, mitä me puhuttiin konsultoivan roolista, perheterapeutin roolista, tuosta hyvästä viikkokokouksesta, sen rakenteesta, onko jäntevyys laatua vai ei laatua ja niin kuin tämän tyyppisistä asioista. Mä meinasin vaan semmoisen, onko se nyt huomio vai huomautus, en ole ihan varma, mutta ihan sama, huomautus,
huomautus. Kun välillä on sitten väännetty siitä, että no kuuluuko ne perheet nyt olla siellä kokouksessa paikalla vai eikö ne kuulu, niin kun näistä, jos niin kun näillä menee ja nostaa sieltä esimerkiksi sen, mikä sulla oli se niin kun viikkokokouksen työnohjauksellinen funktio, niin kun että yhdessä mietitään sitten, minkälaisia kysymyksiä voidaan esimerkiksi äitille esittää tai että mitenkä niitä omia tuntemuksia voi pohtia, mistä ne kertoo, tai sitten tämä, että niitä hypoteeseja kehitetään niin kun hyödynnettäväksi niiden perheiden kanssa. Että musta niin kun, niin, et tässä niin kun tavallaan näkee sen, että niillä viikkokokouksilla voi olla niin kun eri määränpä, tai niin kun, että ne on, niin kun, nämäkin on tärkeitä saada jossain puhua auki, joku fiksusti sanoi, niin kun, että siltä omalta tavallaan brainstormingilta tai siltä niin kun siltä tunnetyöskentelyltäkin pitää ehkä vähän tavallaan, sillekin pitää olla se rauha, että niin kun, se ei tarkoita sitä, etteikö se työskentely ole niin kun transparenttia, vaan että sillä on niin kun eri merkitys eri kohdassa. Kiitos. Toi oli mun mielestä tärkeä kommentti, ja kun tämä on tavallaan semmoinen suomalainen innovaatio tämä, että asiakkaat tulee mukaan viikkotiimeihin, niin se tavallaan ehkä pikkusen muuntaa sitä, niin kuin tätä brittien ajatusta, että tavallaan siinä viikkorakenteessa, jossa asiakkaat ei ole mukana, niin sehän on tosi vahvasti sitä ikään kuin sen asiakastyön suunnittelua, mutta sittenhän se on asiakastyötä, kun asiakas tulee sinne viikkokokoukseen mukaan, ja se tuo sinne monenlaisia uusia asioita, ja sitä on hyvä miettiä, että miten siihen suhtaudutaan. Niin mä ajattelin tuohon sun kysymykseen, että onko jämäkkä niin kuin hyvä, tai onko se laadukas. Jäntevä on mun mielestä oikein niin kuin laadullista, ja sehän on just sitä, että on ne turvalliset raamit sille, että voi myös käydä niin kuin tunteita läpi ja muuta. Ja mä ajattelin, että just se, että saa nämä jäntävät rakenteet sille, että siellä voidaan käsitellä myös syviä juttuja. Se luo myös turvallisuutta ja semmoista luottamuksellisuutta. Ja mä ajattelin, että se on semmoinen niin kuitenkin lähtökohta sille, että voisit työskennellä syvemmin myös keskenään ja sitten myös perheiden kanssa. Ja sitten mä ajattelin, että toi on ihan aivan loistava tämä. Tämähän voi olla vähän semmoinen työkalu kanssa, että voi katsoa, että ollaanko pysytty tässä. Ja noin kouluttajana täällä on välillä miettinyt, että miten voi nyt sitä systeemisyyttä niin kuin määritellä. Ja tässä on mun mielestä hirveän hyviä, hyvin konkreettisia, ei mitään hirveän kummallista. Ja kuitenkin tosi vaativaa pitää just silleen aisoissa. Niin hyviä työkaluja. Mä ehkä vielä tuohon jäntävyyteen semmoisen välikommentin sanon, että kun meidän pitää tavallaan miettiä sitä, että minkälaiseen ikään kuin niin kuin kontekstiin me ollaan tuomassa tätä systeemistä mallia, ja mä nyt vaan sanon, että toki me kaikki ollaan niin kuin tietoisia siitä kritiikistä, että kun tämä edellyttää niitä paljon pienempiä asiakasmääriä, niin jotenkin se jäntevyys on ehkä myös vähän sellainen työajan käyttöasia, että kyllä siellä viikkokokouksessa täytyy voida käsitellä niin kuin riittävä määrä niitä asiakastapauksia, että tavallaan se jäntevyys liittyy myös vähän siihen tietyllä tavalla riittävän tehokkaaseen niin kuin sen tiimiajan käyttöön. Mun mielestä oli hirveän hyvä, missä väläytit tuossa aikaisemmin, että luonnollisesti niin kuin systeemisessä keskustelussa ja tiimissä niin puhutaan perheenjäsenten suhteista ja tutkitaan niitä narratiiveja aktiivisesti, mutta että se ulottuisi myös sen niin kuin tiimin tasolle, että mitä narratiiveja tiimi ja koko organisaatio rakentaa asiakkaista. Että samalla lailla se niin kuin katse niin kuin itseen. Ja niin sitten toinen asia, mitä jäin niin kuin miettimään, niin se suhde siihen, että okei, tehdään suunnitelmaa, miten edetään, mitä ehkä välineitä, menetelmiä tarvitsemme ja mitä on hyvä ottaa puheeksi, mutta miten sitten samanaikaisesti säilytetään se dialoginen ja ei-tietämisen positio ja pidetään niin kuin, siis yllä sellaista niin kuin tilaa, missä on erilaisillekin, ettei niin kuin mennä sillä omalla monologilla ja tavoitteella, vaan että miten se sitten säilyy niin kuin dialogisena ja milloin mitäkin. Tai niin kuin, että kun tässä on kuitenkin se terapeuttinen ja sitten se lastensuojelun niin kuin tavat työskennellä ja saavuttaa asioita, mutta miten niitä sitten
toteutetaan niin, että säilyy niin kuin molemmat, niin sekä tavoitteellinen työskentely että sitten ei-tietämisen tila ja semmoinen, mistä on puhuttu. Haluaisiko joku jatkaa tästä? Tämä on mun mielestä tosi tärkeä jotenkin, että jos jotenkin huolellisesti yritetään suunnitella seuraavia askeleita ja toisaalta pysyä avoimena jotenkin sille, mitä asiakkaat sitten tuo ikään kuin sen suunnitelman lisäksi siihen, niin haluatko joku jotenkin kommentoida vielä tätä avoimuuden ja suunnitelmallisuuden välistä jännitettä, tai onko se jännite? No mä ajattelen, että tässä tarvitsisi just sen takia olla se perhe aina välillä mukana siellä tiimissä. Muuten se jää monologiksi ja sitten mennään väestötietorekisteriin ja tehdään niin kuin jo valmiiksi ja menetetään ehkä sit sitä, millä tavalla sitä luottamusta ja tasavertaisuutta, koska se jotenkin se tasavertaisuus, jotta sä saat semmoisen suhteen aikaiseksi, sillä mä ajattelin, että nämä perheet täytyy olla siinä suunnittelussa aina välillä siellä. Mä tarkoitan, että aina tarvitsisi olla, mutta erityisesti mä ajattelen, että silloin se dialogisuus ja jotenkin se systeemisyys on sitten mukana, kun ne perheet on siinä. Muuten se työntekijä tulee asiantuntijaksi ja tekee ikään kuin puolesta ja menee jo omalla moodilla paljon nopeammassa tahdissa, niin se perhe kerkee siihen mukaan. Kiitos. Joo. Jos mä jatkan täältä. Eli me ollaan yritetty huolehtia sillä tavalla, että se lapsi ja perheen ääni tulee kuuluviin ja ne näkemykset ja kokemukset sillä tavalla, että siinä viikkokokouksessa siellä on ne semmoiset omat kohdat siinä pohjassa, että siellä on lapsen käsitys ja näkemys tilanteesta ja äidin ja isän. Ja silloin me ei, niinku, ne, jos ei perhe tuu siihen tiimiin, niin sitten ne kysytään ja selvitetään muulla tavoin, muussa kohdassa, mutta että me jäätäisiin niinku pelkästään niinku työntekijöiden niinku, eikä muiden yhteistyökumppaneiden niinku hypoteesia tarkastelemaan, vaan että siinä olisi myös se perhe, haastetaan sitä perhettä mukaan sillä tavalla, mutta että ihan siihen niinku, siinä tiimirunkoon ollaan mietitty sinne semmoiset omat kohdat kaikille toimijoille. Joo, ja toi oli ehkä tärkeä jotenkin muistutus, että siinä hypoteesien tekemisessä ei ole kysymys sellaisesta ikään kuin ammattilaisnäkökulmien moninäkökulmaisuudesta pelkästään, vaan tosiaan siitä, että ja tuommoinen runko varmasti varmistaa sitä, että ne niin kuin perheenjäsenten näkökulmat tulee siinä paremmin mukaan. Joo, eli mä tuosta Liekistä vähän sen verran. Innostuin, voisin teille kertoa, että me Jyväskylässä ollaan nyt kutsumassa perusturvalautakunnan puheenjohtajaa ja varapuheenjohtajaa ja muutamia edustajia keskustelemaan meidän kanssa. Siis lastensuojelun sosiaalityöntekijöiden kanssa ihan näistä resurssiasioista, että sitäkin kautta yritetään saada vähän niin kuin etenemään tätä, mahdollistumaan tätä systeemisen mallin niin kuin juurtumista. Joo, mä pysähdyn tähän ajatteluun siitä, että mikä siitä viikkokokouksesta tekee systeemisen ja siihen tapaan. Ja tämä on pitkä tie ja meillä lapsi on keskiössä ja lapsen perhe siinä, että miten me työskennellään ja miten oppii näitä erilaisia menetelmiä, asioita. Ei se ole se, että sit lukee ja kerran harjoitellaan toisen, vaan miten sen sisäistää ja se tulee tietoiseksi siitä valinnastaan. Niin mä mietin nyt tätä tiimiä ja sosiaalityöntekijöitä siellä ja ehkä sen kokemuksen myötä, mitä on tullut, että se on pitkä tie myös oivaltaa sen, että on osa sitä systeemiä. Ja se, että ei vain se, että miten asiakas voittaa luottamuksen, vaan täytyy ansaita se luottamus siinä sitten, että miten sä uskallat olla läsnä, uskallat pysähtyä, uskallat miettiä niin kuin sitä eri näkökulmista. Se on se toimintakulttuurin muutos siinä, se on se suurin työ. Ja tavoitteena on se hyvinvoiva sosiaalityöntekijä, joka tekee merkityksellistä työtä. Tämä on se juttu myös, miksi toistanko? Kiitos. Mä sanon tähän semmoisen oikein systeemiteoreettisen perusajatuksen, että ei ole havaintoa irrallaan havainnoitsijasta.
jolloin on niin kuin tosi tärkeää olla tietoinen siitä, että mitä kaikkea mä omine narratiiveineni tuon siihen, miten mä näen sen perheen tilanteen ja muuta. Et sillä tavalla se, mitä Maisakin äsken nostit esiin, niin varmaan oli ihan saman äärellä, että jotenkin on tietoinen myös siitä. Että ei tarkastele jotenkin näillä periaatteilla vaan asiakkaita, vaan myös sitä itseänsä ja omaa tiimiä ja omaa organisaatiota ja jotenkin sitä koko juttua. Joo. Mä olisin voinut ehkä vielä kommentoida tähän, vai haluatko? Voin sitten sun jälkeen kommentoida. Joo, mä tähän vielä tähän juurruttamisasiaan varmaan, mistä nyt sitten myöhemminkin niin jotain kommentoin, mutta mä ajattelisin nyt avata esimerkiksi Etelä-Pohjanmaalla lähdetään siitä, että se maakuntamalli, jos nämä nyt lait vahvistetaan, niin se Etelä-Pohjanmaan maakunnallinen lastensuojelumalli toimii tämän systeemisen toimintamallin periaatteet. Tosiaan nyt kun nämä LAPE-hankkeet on käynnissä, niin me tehdään sitä valmistelutyötä siinä ja varmistaan, että se erityispalvelun kokonaisuus myös tällä lailla muotoutuu sitten siinä uudessa mallissa myös. Mä voisin nyt käyttää nämä viimeiset pari minuuttia sellaiseen, kun me tosiaan heti tuon tauon jälkeen mennään tähän tulevaisuuden muisteluun. Ja me aamulla sitten käytiin lyhyesti läpi tavallaan tämän mallin levittämis- ja juurruttamissuunnitelmia, mutta kaikki ei kuitenkaan kuulleet sitä tuolla etäyhteyksien päässäkään sitä aamullista. Niin mä kertaan sen yhden dian. Se on tavallaan jo vähän orientoitumista sitten tuohon tulevaisuuden muisteluun. Niin otetaan siitä vielä semmoinen niin kuin pikakertaus. No sillä aikaa, kun Päivi hakeasti tikkuu, niin mä voisin vaan todeta tuohon, niin kuin mitä Pekkakin nosti esiin ja missä ollaan puhuttu, että mitä sitten tämä jatko on, niin ihan vaan siis tälle arvioinnin näkökulmasta, niin ihan riippumatta siitä, mitä mallia implementoidaan tai jotain uudenlaista toimintatapaa, niin implementaatiotutkimuksen piirissä on niin kuin havaittu sellaisia tiettyjä yleisiä piirteitä, mitä semmoinen muutoksen niin kuin, tavallaan käynnistäminen ja sitten se ylläpito vaatii. Ja kyllähän se vaatii paljon muutakin kuin sitten sitä koulutusta, että sitten tarvitaan tavallaan sitä niin kuin esimerkiksi konsultaatioksi voisi kutsua sitä sitten, että mitä tarvitaan sen jälkeen, jotta niin kuin pysytään siinä uudessa mallissa ja muistetaan aina niin kuin, että nyt olikin tarkoitus tehdä tätä eikä lähdetä sivupolulle ja niin poispäin. Että, no Päivi tuleekin tästä luontevasti siihen, että näitä asioita on nyt sitten tässä jatkosuunnitelmassa kyllä pyritty ottamaan huomioon, että miten niihin voitaisiin myös muihin kuin siihen koulutukseen, niin sitten mitä toimenpiteitä. Toimenpanon tukea tarvitaan. Eli nyt vaan nopeasti kertauksen vuoksi, eli nyt kun tuossa tulevaisuuden muistelussa sitten kohta lähdetään miettimään sitä oikeasti tulevaisuutta, että missä me saatettaisiin olla tämän niin kuin mallin kanssa sitten muutaman vuoden päästä, niin kerron nyt vaan tähän taustaksi, että tällaisia suunnitelmia meillä tosiaan on, ja nyt teille läsnä oleville tämä on nyt suurimmalle osalle jo tosiaan kertausta, mutta meillä ei ole vielä varmuutta, mutta tavoitteena olisi niin kuin saada tämmöinen useamman vuoden jatkohanke, joka sitten mahdollistaisi tämän mallin levittämisen ja juurruttamisen ja tavallaan THL:n tuen sille. Ja sitten me ollaan tähän koottu sit sellaisia asioita, jotka voisivat olla tämän kansallisen levittämisen ja juurruttamisen näkökulmasta tärkeitä. Eli tosiaan se, että tätä ohjattaisiin kansallisesti, mutta myös maakuntiin perustettaisiin tämmöiset vastuuryhmät. Ja maakuntiin koulutettaisiin tällaiset pysyvät mallin kouluttajat näinä lähivuosina. Ja sitten yritettäisiin saada johto tosi hyvin tähän mukaan tämmöisellä johdon konsultointi- ja valmennusmallilla, ehkä jollain muullakin tavalla. Sitä pitää vielä paljon miettiä. Sitten tosiaan ollaan ajateltu, että tämän systeemisen mallin verkostoyhteistyön tueksi voitaisiin luoda vaikkapa sinne luottamusta verkkokoulutukseen semmoinen pala, joka tukisi sitten jotenkin tätä systeemistä yhteistä työtä. Mallin tieto- ja teoriaperustaa vahvistetaan koko ajan, eli meillä on tutkimusta tulossa, meillä on tulossa asiantuntija-artikkeleita ja sitten tieto karttuu koko ajan. Ja tosiaan sitten on tarkoitus, että tässä jatkotyössä myös kehitettäisiin tätä systeemistä tiimimallia. Täällä on tullut jo esiin näistä asiakaskehittäjärakenteista ja monenlaisia uusiakin näkökulmia voi sitten vielä nousta esiin. Ja kehitetään myös tätä tiimikouluttajien kouluttajakoulutusta eteenpäin. Ja tuetaan verkostoitumista. Mutta tällaisia suunnitelmia meillä on. Ja näistä sitten kuulette lisää, kun jos tämä varmistuu, että päästään tekemään tämmöistä työtä sitten jatkossa. Mutta nyt me voitaisiin lähteä pitämään semmoinen vartin kahvitauko ja anteeksi mehutauko
Tuolla on tarjolla mehua, mutta tulkaa takaisin niin kuin tasan 2:00, niin me päästään sitten jatkamaan tätä ohjelmaa.